harvoissa ja valituissa paikoissa, vaan harvat ja valitut keikkapaikat saa meidän keikan. Esimerkiksi niin kuin missä? No siis festarikeikkoja me tehdään vaan ihan muutama. Niin meillä on aika kova syyni siinä, että mihin me mennään. Koneisto. Se on tarpeeksi joka paikka. Oot sä itse ylioppilas? Oh. Miten sä juhlit silloin, kun pääsit ylioppilaksi? Menin kavereiden kanssa juhlimaan ja join maitoa, kun kaikki muut joi alkoholia. Vapauta tyyliä! Tällaisena päivänä ihmisen on tapana juhlia. Jälleen kerran uusia ihmisiä tehdä jossain syvällä puskissa. Terve, mikä on ollut illassa parasta? Illassa on ollut Zebralistics-bändi ollut hyvä. Minkä takia Zebralistics on niin ylivoimainen? Niillä on sanomaa ja ei ole turhaa uhoamista. Terve tytöt, tuliko hyvät todistukset? Joo, mulle tuli itse asiassa hyvä, että mun mutsafaja oli tosi ylpeä, mutta mä sain vielä stipendin kaiken lisäksi. Minkä takia tulit Gloriaan? Oli vähän huono ilta muuten. Suomi-Saksa-ottelussa oltiin, niin vähän huonosti menin. Piti tulla kattelemaan. Mä syö patseron jo kauan pukannu, eikä kuka sen mainetta uhannu. Pyöriä sokeroitulla kritsinä karkki, siihen ajos jopa nuokin arkki. Jos et panterita maistanut ole, niin susta ei herkkusuuta koskaan tule. Me ollaan oltu tänään Lintzillä keikalla ja sitten Frendien ylpäreissä. Et Uniikki meidän bändistä kirjoitti ja sai tänään laki, samoin Valuutta Rähinä Recordsissa sai tänään laki. Stadi Malmin kartano, tai keskusta Malmin kartano. Porvoon linjalla ollaan oltu noissa bileissä tänään ja ei mitään kummempaa. Oletko itse saanut laki aikaisemmin? Vuosi sitten jo. Minkälainen sä olit koulussa? Kerroppas vähän. Olitko semmoinen kauhean rähinä poika vai olit sä kympin oppilas? Mä olin ihan hyvä oppilas, mutta siis semmoinen perusjätkä. Onko tänään hauskaa? Ei täällä ole hauskaa, mutta on tää muuten hauskaa. Miksi sä tulit tänne? Mä luulen, että on hauskaa. Minkä takia ei ollut hauskaa? Eikö se ollut tarpeeksi ihmisiä? Joo. Ihmispula. Oliko Panteriralli hyvä? Mihä? Miksi päätit tulla Gloria tänä illalla? No, hän päätti, mikä on illan suunta. Hän päätti, mikä on illan suunta. Ei erityistä syytä. Hyvä meno, jes.